Morjestaaa, jos se on Max Min täällä taas, terve ja terve. Noin, hieno aloitus. Siis tervetuloa takaisin Last of Usin pariin ja jatketaanpas tätä peliä. Me jäätiin tänne, että ollaan juurikin pääsemässä tuonne ulkopuolelle ja avasimme tämän hienon salaisen oven täältä. Ja nyt olemme menossa sitten hissillä alas. Ja sitten me teemme... Aha, väärä nappi. Ja... Noin, ja hyvin lähtee käyntiin. Aina lähtee hyvin käyntiin. Yhtä hyvin kuin Nokian puhelimet. Tai Microsoftin puhelimethan ne nykyään on. Tyttö on tärkeä. Vitusti liian kauan, koska me pelataan vaikeimmalla tasolla. Let's go up. Mitenkäs tässä kiivettiin? Kuka muistaa? Mä en oo pelannut tätä pitkää aikaa, niin... I'm not remember it. No. Näin ainakin. Anyone here? Juhu! Hold up. There's a patrol up ahead. Partio. Niinpä onkin. Alright. We're good. Come on up. Juu, eihän meidän kannata partiota varroa. Bang bang bang! Vaan sitten kun tulee vastaan, niin... Hyvin mennään. Watch your step. Noni. I'm ready. Where we going next? Where are we going next? This rain ain't gonna do us any good. Holy shit. I'm actually outside. Joo, huuappa sen vielä vähän kovempaa, niin kaikki kuulee. Teillä ei ole kitin. Let's run. Why I can't run? Aha, se onkin tuo nappi, josta voi juosta. Hop. Up this way. Tänne näin. Me ollaan kohta perillä. Holy Jesus. Yritä jotain tyhmää! Yritä jotain tyhmää! Yritä jotain tyhmää! Turn around, on your knees. Okei. Getting back. You scan them, I'll call it in. Jollain pistoilla. This is Ramirez at Sector 12, requesting pickup for 3 stragglers. Understood. Understood. Look the other way. I can make this worth your while. Shut up. Tired of shit. Mm-hmm. What's ETA? Eli on ihan... Oh, bitch! Ja tuo. Mistä tuo sai asse? Oh, fuck! I thought we were just gonna... Hold him up or something. Oh shit. Look. Jesus Christ. Marlene set us up? Why the hell are we smuggling? Fucking Windows Live elokuva tekoon nyt lopetisen lakaaminen taas vaihteen Fox. I can explain. You better explain. You fast. Can paras. Look at this! I don't care how you got infected. Oh, shit! It's 3 weeks old. No, everyone turns within 2 days, so you stop bullshitting. It's 3 weeks. I swear. 2 hours. Why would she set you up? I ain't buying it. Don't buy it. Don't buy it. Oh, shit. Oh, yes. Run. Army man. Go! Go! Move! Noni, now we're running so fucking fast. Noni, mentiin sitten takaisin sinne. Ei ole mitään järkeä! Oh shit! Noni, nyt go go go! Shit! Man! Noni, juoskaa! I'm coming! I'm coming! Oh!
vittu kun se hyppäs saatana. Tää sen siitä saa ku... ei oo pelannut pitkään aikaan, niin... ei muista näppäimiä ollenkaan, niin näin sinä sitten käy! Run! Run! They have seen us. Noni. Are we clear? Nope. Tänne näin. Stay back. Oh, la. Stay down, don't let him see you. Nyt mennään. Tähän. Ja sitten näin ovelasti mennään tänne. Ja melkein näkevät. Oliko tuolla jossain joku? Nope. Sitten tätä Jesus! Don't fucking bring the light here. Tu saat sokkeen jätkä. Täällä on näin valoisaa, mäkin näen sut noin helposti. Nope. Okei, see anything? Kyllä näkyy aika monta vartijaa. So far so good. Run! Ai! I'm the best of the best. Yeah. Okei. Okay. Run. Meni läpi. I hear him up ahead. Shit. Hot! Hey! You idiots! They have spotted us, okay? We run on three, okay? One! Two! Now! Jump! Yeah, bitch! Sitten go! Öppnä dörren! Pidä painettuna! Mun mielestä nää kaikki Sony Computer Entertainmentin pelit on kyllä siitä hyviä, että ne on suomeksi. Mä tykkään sitä, ei silleen niinku tarvii, että ei tarvii niin hirveästi sitä englantia osata, että vaikka kyllähän siis niinku ei mua haittaisi, vaikka tääkin olisi pelkästään englanniksi, kyllä mä sen ymmärtäisin, mut niinku musta se on tää hauskempaa silleen, että sun ei niin tarvii siihen panostaa siihen englanniin, että sä voit vaan I understand. Ooh, tank. Miten oikeesti siis, mitä ne on tehnyt näille tankeillekin, että siis ne on räjähtänyt täällä. Täällä on ympäri kaupunkia tankkeja, niin jotkut zombitko ne tuhoo? Come on! Mä en ymmärrä zombi-apokalypsessakin sitä, että... miten se on mitenkään mahdollista edes, että... niinku... Fuck you! Noi! Nine! You ain't kill me! Kuole! Mikset sinä kuole? I'm shooting you! I'm fucking shooting you! Why don't you die? Pahinta mitä voi tapahtua on, että meidät nähdään. Siis jos me pysytään piilossa, niin we don't have to fight with them. We just can sneak in and... noin, joo. Everybody understands this. Yes, good. You ain't see me. Yes? Can I fucking... how? Mitenkö tässä silleen niinku... yes! Muistin! Hyvä. Ja tässäkin minun mielestä, minkä takia näitä bodyja ei voi siirtää silleen, että kun, jos ne niinku pystyy, viholliset pystyy huomaamaan niinku näitten ihmisten ruumiiden avulla, että joo, täällä on joku, niin niitä pitäisi mun mielestä pystyä siirtämään. Ei mun mielestä missään pelissä, ainakin, niin tuossa ainakin Metal Gear Solidissahan tälleen on, että sä pystyt niinku siirtämään.
niitä niinku ruumiita, että se on ei niinku pysty näkemään. Siinä on hyvä sniikkailupeli. Tää sinänsä on niinku ei oo siinä mielessä hyvä sniikkailupeli, että kun siis jos sä tapaat jonkun, niin se body pystytään löytämään, sä et pysty piilottamaan sitä mihinkään. No niin. Which way? Left door. Kaikki tietää, jotka on pelannut BO1:stä veteraanilla, niin kun kysytään which way, niin vastaus on left door, ja sen jälkeen on helvetti irti. Voisin käyttää valoakin, kun semmoinen tässä pelissä löytyy. Yksi Black Ops 1 paskimmista kentistä oli se. Mä en muista kyllä nimeä, mutta se oli semmoinen, että siinä pysyttiin pitkään. Which way? Left door! Sen oltiin siellä nyt Shanghain katoilla jostiin se kenttä. Se... Ai että. Jere. Kyllä on reikiä seinässä. I got more soldiers. Sektorille 11. Acknowledged. Stay on the shadows. Ja sen jälkeen voidaan käyttää taas vaihteeksi. This way? Or this way? Ehkä this way. Joo. Onko täällä mitään kammaa? Like weed or something? Nyt vois vähän pysytä. Yes! We are safe. Look, take a moment to catch your breath. You. Joel, see if there's anything we can do. Sure thing, boss. Minäpä katson, onko täällä mitään. Ei näy täällä mitään. Ah. Osia. Take all of them. Sitten täällä ei olekaan muuta. Good. We can continue our journey. Ja lähteä tähän suuntaan. Tess, up through here through this pipe. Kyllä vain. I think we can make tuonne it ei pääse, joten tänne. Vettä. Hup! Rekka tuli sieltä. Move in. No niin, sitten tänne. En saa sitä auki. No niin. Niin sitä pitää. Hyvinhän se aukesi. Ei ole mitään vaikeuksia. Ei ole mitään. Ei yhtään mitään vaikeuksia. Lähtivätkö? What was the plan? Let's say that we deliver you to the Fireflies. What then? Se olisi ihan hyvä tietää. Marlene, she said that they have their own little quarantine zone with doctors there still trying to find a cure. Mitä? Sellasiako? And that whatever happened to me is the key to finding a vaccine. Oh, Jesus. Joo. It's what she said. Oh, I'm sure she did. Hey, fuck you, man. I didn't ask for this. Me neither. Tess, what the hell are we doing here? What if it's true? I can't... What if, what Joel? If? I mean, we've come this far. Let's just finish it. Do I need to remind you what is out there? Pitää. Mitä siellä on? I get it. Ei siis mitään, se ei leivä. Copy that.